mä oon itse asiassa pelannut Salamoista ihan perustamisesta asti, että 2012 tulla Salamat Kirkkonummelle, niin silloin on meikäläinen tänne rantautunut. Ja mä en oo missään muualla joukkueessa koskaan pelannut. Taisi muu Jeremi Teukkuseen mainitakin, että kotipelit on ollut aika hyviä meillä ja vieras ollaan oltu aika lapasia. Varmaan ainakin sillä tavalla, että ei ole valmiiksi lähdössä sinne häviämään. Että mennään taistelemaan sinne. Huomenna kun voitetaan 60 minuutin jälkeen, niin sitten seuraa jatkoerä ilman äkkikuolemaa, missä voisi tapahtua mitä vaan. Siitä lähdetään, että huomenna mennään voittamaan Kotkaan.